Yeah. Let's get it. Studiolla äänittämässä, kyllä te tiedät. Hullu bängeri tulos. Skia! Tää tyyli varmaan rahdisää vituttaa. Jonttu vaan träppää. Liikaa ulkona käppää. Ima saa vaan päppää. Sitä poskelle släppää. Sen jälkeen se chicken kläppää. Äijällä hemo, isot pakarat. Sitä hiilostaan. Kyllä vaan jahtaan. En anna se olla. Vittu. Sitä pelkästään mollaan. Tohon se pullapas pihaa. Se varmaan heittää tos autos kohta hihaan. Se on kunnon narkki. Siinä on perseen välis paperiarkki. Safkaa namu niin kuin ne ois karkkii. Kohta se sisälle varmaan larpii. Ihan hemo narkki. Yeah. Tuolla se meitsi tuijottaa. Yrittää jotain vitun kuvi ottaa. Vittu kun alkaa huimaamaan. Meitsi on ollut 3 viikkoa kuivallaa. En käytä enää kamaa. Jonttu menee kohta lamaa. Kun se tän biisin vittu kuulee. Se heittää varmaan tupla denssi huulee. Vittu en keksi enempää. Meitsi alkaa lihomaa. Vittu huon vaan jaa. Koska tää on niin vitun moista paskaa.